Eipä hei, rekkailijat ja kakkailijat. Alaskan Truck Simulator, joka onkin Alaskan Road Truckers. Mielestäni tämä peli ei nyt ollut tämän nimi alun perin, mutta ei se kyllä ollutkaan. Mutta nyt mennään tämän nimisellä pelillä. Jännä juttu. Jatketaan, tehdään tämä on kyllä kumma, kun tässä pitää painaa tälleen pitkään. Tehdään joku ajo. Lyhyempi taas ehkä. Tarkoitus hankkia vielä vähän lisää massia ennen kuin lähdetään varsinaisesti tuonne päivityshommiin tai muuten. Viimeksi ajettiin roskajuttuja ja jätin sen sinne hahmon tuonne torkkumaan autolle. Ja täällä sataa taas iloisesti vettä. Meidän taas muistella, miten nappulatissa toimi. Okei, mä olen täällä. Tämä rullaaminen alaspäin on tosi työlästä. Tonne ei saa, se on punaista. Tonne ei saa, se on punaista. Tuolla on yksi Alaskan. Se ei näytä tässä reittiä, mikä on kyllä tosi tylsä. Punaista, punaista. Parcels. Airport, se mahtaa olla kaukana se airportti. No, en lähde kyllä kelailemaan tästä. Autoparts. Art stop. Okei, tänne saa pistyä stoppimerkki. En muista, oliko se aikaisemmin. Tippet car parts. Täällä on sen näköinen keli, että tainanpa ottaa vielä uuden tirsan. Ei tässä nyt viety iltaa, ehkä yöaikaan lähteä ajelemaan ja... Aha. Well rested. Tämä on tosi tyhmä, jos tässä ei pysty siirtämään aikaa. Niin kuin mitenkään muuten. No itse asiassa nälkätilanne on sellainen, niin katsotaan, jos pistää tänne mikron. Mulla ei nyt ole mitään sinne laitettavaa tosta, mutta... Oliko canned food? Aha. No ei tullut paljoa kyllä nälkä vähentynyt tosta. Ei ollut kauhean hyvä. Tonne mä en päässyt sisään. Mä ajattelin, tossa on ollut hotelli ilmeisesti, että sinne olisin mennyt. Niin ei onnistunut. Tää on kyllä tosi nuivaa tää selaaminen tällä. No. Otetaan tässä nyt, koska sataa vettä, niin eihän tässä viiti ajella tuolla pimeässä, niin ei kun siis kävellä sateessa, niin kauppaili tässä jossain lähellä. Ei tässä kyllä ole kauppaa lähellä. Kartta, tää on tosi nuivaa tää zoomaaminen tänne. Tää on kyllä tehty. Miksi tämän pitää olla näin hidasta tämän zoomaamisen? Saa joku 800 kertaa ruuta. Takana jossain on ruokakauppa. Mutta tossa... Ja polttonikin muuten väissä. Eli... Tankkaus hommiksi menee. Navigaattorissa kun ei näy noin paikat. Niin tätä tähtäileminen on pikkasen hankala. Vilkku ei edelleenkaan käytössä, koska mä en pädiin niitä saanut konfatuksi. Joo, kun tää ohjaaminen on tämmöstä luikurointia. Nyt ymmärtääks tässä jossain pitäisi olla kauppa, mutta... Onko se auki? Se on tietenkin toinen juttu. Sitten taas rullataan tällä hiirellä tällä hirveän pitkä hetki. Jos niinku pikkusen eteenpäin. Onko se kuitenkin toi? Ja ainakin ovi auki. Onko se vaan
Kyllä se taitaa olla ruokapaikka. Eli käsijarru päälle. Tämä auto pois päältä, että se ei turhaa polttoaine kulu. Tää näyttää ruokakaupalta, mutta on täällä ostospaikkoja. Täällä on täti. On vähän apaattisen näköinen täti. Täällä on setä. Tää on se myyjä sieltä. Sieltä yksi keikka otettiin. Right. Jotain oikeata ruokaa. Freezer. Tommonen. Pari pizzaa. Breakfast combo. Semmonen. Ja tuota vielä lihamureke. Kai ne tuli mun nyt inventoryyn. Tuli. Mitäs muuta? Varmaan joku juomajuttu. Meat fridge. Beverages. Water bottle. Voiko sä inventory is full. No en mä osta sitten enempää. Enempää sit tavaroita siitä. Katsotaas täältä keikka. Oisko sulla mulle antaa joku? Ei sulla antaa mulle mitään. Miks tässä näkyy tää huutomerkki, jos tälle ei antaa mulle keikkaa? Toi on turhaa. Miksi näkyy tossa toi merkki, jos ei silloin antaa tekemistä? Sade ainakin loppuu tässä välissä. Parempi, jos siinä ei tulisi mitään merkkiä, että hei, mulla on sulle asiaa, jos ei sulla ole mitään mulle asiaa. Right. Cabin. Mikroon. Frozen pizza. Sillä aikaa voidaan pistää. Hetken, onko mä täällä jääkaappi jossain? Pitääks nää pistää No. Tuolla hot pizza. Siitä tuli mukavasti energiaa. Tehän täällä on jääkaappia pakastinta siis erikseen. Voi pistää nämä ruoat ihan mihin kaappiin vaan, vaikka ne olisi kuinka pakastimia. Pakastettuja. Cockpit. Container. Mikro. Container. Täällä on pizza ennestään näköjään. Toi on vähän hassua. Okei, huoltoasema pitäisi löytää. Sitten taas rullataan hullun kai lailla. Tonne. Ups. Kokpitti. Auto käyntiin. Tuolta. Käsijarru pois päältä. Vaihdetaan kamera tänne taakse, koska tässä on niin pimeä ajalla ja peileistä ei ole juuri iloa. Kän. Ei se vielä tästä ole. Ei. Pitäisi tulla polttoaineen pumppaus. Oho, hyvin nämä valotolvat jumppaa tätä. Noniin. Saakeli tämän kääntymisen kanssa. Tää kääntää tätä näitä renkaita niin hirveän hitaasti. Mennään nyt eteenpäin. Se on toki tottumuskysymys toi. Tuolla on huolta. Asema nyt meni kyllä metenkön kautta. Ajovallot on niinku silleen vihjeenä, että on olemassa ajovallot, mutta niistä ei ihan hirveesti ole käyttöhyötyä. Tankata pystyy molemmilta puolilta.
Käsijarru päälle. Tuolta pyyhkijät. Auto pois. Akka ulos. Sitten otetaan kyllä tällä kertaa täystankki. Amount. Katsotaan kuinka paljon sen antaa jumputtaa näitä. Ja päästä tänne menee. No niin. Menee paljon tavaraa. Se on jännä, että tässä ei mitenkään avata korkkia. Eikä sillä luisi, että siellä pitäisi korkki avata ensin, mutta näissä peleissä voi se järsyttää, että, tai järsytään, mutta vähän tyhmää, että se on mallinnettu vähän sen, mutta sitten kuitenkin vetyn loppuun asti. Tää pitää pistää tänne paikalle, mutta korkkeja ei tarvitse avata eikä sulkea. Mulla rupeaa vähän päivä sarastamaan ehkä. Tässähän ei ollut keikan antajaa. Tämmöistä tyhmää, että täältä kartasta ei pysty niitä ottamaan. Tai no. Niin. Ehkä pystyy. Tai siis ehkä se ei ole tyhmää, mutta mä oon tupessa olla käynti jostain. Se ei muuten laittanut sitä merkkiä mulle mihinkään kuitenkaan. Laittanut, mä olisin liian lähellä sinne. Että työpaikkojen tai siis tehtävien löytäminen täällä on tosi epämääräistä. Niin kuin nyt tästä merkistä, niin se on tuosta edessä oleva talo. Mistä sinne mennään sisällä? Vähän enemmän valo. Mä olin varmaan just se väärään suuntaan. Ei, tuossa on portti. Totta kai se käynyt tänne, minne mä oon menossa. Voi ihan mimosa. Nyt tällä kertaa täältä pistän kuitenkin käsijarru päälle, mutta auto... Hops. Auto ei sammuteta. Juostaan täältä kysymään, että what gives? Botkins. Nämä on kyllä niin apaattisen näköisiä nämä kaikki. Choose swap details. Tää ei kerro tässä nyt sit karttaa. Miksi se ei näytä täältä, jos mä menen nyt... Vitsi, tää on ärsyttävää tämä kelaaminen. Tää on tosi työlästä. Ah, pitää ottaa jopsotta erikseen. No niin, nyt. Tämähän nyt selvitti vähän se. Taas pitää käydä tonne hullun alle. Sitten pitää käydä taas hullun paljon tänne taaksepäin, että se näkee ton. Okei, se on aika pitkällä. Se onkin 16 tuntia. 5 tuntia. Ei tääkään, ei kun niissä on se, joo, ei se ole se pituus, vaan se kauan se on voimassa. Nää on nyt kyllä aika pitkiä kaikki. Ei tämä nyt ollut oikein hyvä. Niin on ne hirveän pitkään lähtis kuin tässä kohtaa tekemään. Sitten taas saa rullata tänne. Ei, no. Kyllä tässä kertaa ollaan ja otetaan sitten tädiltä täältä joku keikka. Tässä kun ei pituutta näy, niin vaikea sanoa, että mikä näistä olisi sitten lyhkäsin. Ehkä se on toi. Saanko sen valittua tästä? Ei. Ei tietenkään. Distance. Short. Okei. Okay. Nyt mä oon tässä ihan varma sitten, että... Eiku niin, se ei näytä koska se on... Joo. Tuolla sitten joku shorti, ei sinne pääse.
Tuollakaan ei pääse. Okei, se on pakko ottaa tässä tämä keikka. Mutta mikä keikka tämä nyt näistä oli? Airport. Tämä on tämä käyttöliittymä kyllä vaatii vielä ruuvaamista. Mä otan tämän Valdes Airportin. Tästä mä en sen saa valittua, koska miksi mä tässä sen saisi valittua? Mitä onko täältä? Valdes Airport. Minä teen sen. Sitten pitäisi löytää jostain se vaunu. Tuolla näyttäisi olevan. Milläs sinne tosta? Mä otan käsijarru pois päältä. Mä luulen, että teemme semmosen jutun, että lähdetään ajelemaan vasta seuraavalla videolla. Tästä tulee niin pitkä pätkä taas, että ei näitä kukaan kattele edes näin lyhkäisiä videoita, niin otan tästä vaan vaunu kyytiin ja seuraavalla kerralla sitten aloitetaan itse reitin ajo. Käsijarru. Perhana kuin nappulat. Ähvällä pääsin suoraan ulos, mä koskaan muista sitä. Eli lukitus. Sitten. Tässäkin ehkä voisi olla jotain muuta kuin pelkkää e-painamista. Ihan hauska, että se tolleen tehdään, mutta vähän ehkä kummallinen. Tässä voisi olla sellainen. Tässä on taskulampu jossain, mutta semmoinen otsavalo. En tiedä onko tässä, se voittaa olla. Mutta ilman noita hotspotteja, niin ei kyllä hoksaisi, että missä kohtaa ollaan menossa. Tollainen matka olisi ajettavana. Ajetaan tuosta vähän matkaa. Itse nyt voin kokeilla sitä Z-juttua. Okei, tehdään tonne kierros. Katsotaan, miten homma hoituu. Nyt on taas kyllä nää, mistä tätä pääsee ulos. Tuolta varmaan. Tässä on tällä kertaa oikea vaunu sitten. Tai oikea vaunu, mutta se on kaikki nyt valittu kunnolla. Se kääntyy tänne. Se ei. Ja, kääntyi sitten, se vaan vilkuttanut. Sitten mä saan tuohon tööttiin silleen niin mahdollisuus pidemmälle tööttäyksellä. Viimeksi radiaattorikuvake tuossa ihmettelin, niin se ilmeisesti sitä, että siinä on tulossa vikaa siihen tuohon osaan. Eli se pitäisi huoltaa. Mutta se, että kun se näkyy tuossa tolleen niinku keltaisena, niin ei se näytä sillä, että se olisi huoltapäivää sen kanssa vielä. Vaan että se ei se vaikka ole siltä, että asialle tarvitsisi tehdä mitään. Pitäisi miettimään, että pitäisikö mun vaihtaa näiden pelivideoiden nimet, koska peli on vaihtanut nimeä. Ja en nyt ole ihan varma sitten, että mitä ihmettä. Mutta Alaskan Road Truckers on kyllä paljon parempi nimi kuin se Alaskan Truck Simulator, mikä tämä jossain kohtaa ainakin oli. Ops. Kovin perässä uskalla ajaa, kun ne vetää liinat kiinni sille yllättäen. Aina välillä ja sitten käy hupsina, eikö se nyt
on mentävä ohittaa siitä. Autot ajaa tosi, tosi tasasta vauhtia. Mikä on sinällään ongelmallista, koska sit tää ei ongelmallista, mutta tylsää, että kaikki on samanlaisia nämä liikenteen tyypit. Pitäisi saada kaahareita ja semmoisia, jotka töpeksii ja semmoisia, jotka kääntyy miten sattuu. Tää on tämmöistä niinku vaan laskemista, että missä kohtaa lähdetään ohitse. Kaikki on samassa tilanteessa aina. Tää sen tää päivä rupee nousee. No, kello on 11 illalla, kun näyttää, että tää valastuu tää. Maailma täällä. Onks tässä se roskapaikka? On. Tänne oli viimeksi kuljetus. Roskahommat ja nyt sitten mennään sitä ohitse. Siinä on ehkä vähän tylsää, että mennään samaan suuntaan, mutta en mä usko, että nämä maisemat nyt ihan hirveän paljon toisistaan poikkeaa. Totta kai tuolla nyt vuoristossa tai tuolla on sitten jännempää meininkiä, mutta sille. Tehdään semmoinen homma, että minä ajelen tässä hurjaa 50 vauhtia ja me näemme ensi kerralla sitten. Jatketaan seikkaa. Hei hei.